niin, tervepä terve. Se olisi Joona. Taas täällä. Ja sitten mulla on tässä tämä Toni. Hän ei päässyt viime videoon, mutta hän pääsee nytten. Niin, ja anteeksi pahoittelut siitä, että kuvasin ton viime videon tossa. Tai kuvasin sen pystysuunnassa tai tälleen. Niin, tää nyt kuvataan tälleen ja jatkuvasti nyt kuvataan tälleen. Niin meillä on tullut pieniä muutoksia tossa lauantaina. Niin ei vielä tiedä, tehdäänkö me mitään videolauantaina. Niin. Niin. Toni tekee ehkä tänään jo ensimmäisen pelivideon. Kun hänellä on tuo tietokoneessa, hän ei pääse sisälle sinne. Kun siinä on joku juttu, eiks niin? Kyllä. Haluatko kertoa vielä enemmän siitä? No siinä niin, että mä en pääse kirjautumaan omalle käyttäjälle ja bugaa jotenkin oudosti. Joo. Niin, Toni aikoo ainakin restarttaa ton tietokoneen, niin siinä menee pari tuntia ja sitten lataa ne kaikki jutut uudestaan. Silläkin menee oma aikansa. Niin, ei tässä olisi sit muuta. Päästiin just koulusta ja tälleen. Tai koulusta, ei meillä ollut varsinainen koulupäivä. Oli tällainen, että niinku todistukset jaettiin. Monella varmaan muullakin, jotka siellä katsoo tätä. Mut niinku, moikka! Sanoisikin moikka. Moikka!